tulee joku uusi dynamiikka ja että kelttiläisillä se suullinen perinne oli paljon kehittyneempi kuin ihmisillä Pohjolassa. Ja eniten niitä miehiä, jotka tuli Pohjolasta, oli paakaaniuskoisia. Mä tiedän, mä sanoisin väärin. Paakaanisia. Hiiven. Mikä se on? Pakanoita. Pakanallisia. Ja keltiläisillä oli jo kristinusko. Tuli semmoinen 60 vuotta aatto, että Islannissa oli kyllä ihmisiä ennen, mutta tämä 870, se on silloin, kun se suuri aalto alkoi. Sitten oli päätetty Alpingissa, että me tulemme kaikki kristinuskoisia, ja kristinuskon sen kanssa tuli sitten se kirjoitustaito, se latinan kieli. Eli ennen oli se riimu kirjoitus. Ja tässä vielä, että tästä lähtien, tässä se on perustusalting, ja se systeemi oli jo käydessä, ja se systeemi, tämä yleiskäräjän tai käräjän systeemi oli jo myös esimerkiksi Islandmanissa, joka on saari sen Walesin ja tai Englannin ja Irlannin väliset. Se ei ollut vain heidän keksintö, he otti tämä tietoa sen niiden kanssa. Ja sitten tässä alkoi se loppu, se paljonko-sukkojen välinen asiallinen kamppailu, ja Norjan kuningas onnistui saman Islannin Norjan alussuuteen. Ja mitä saaga tarkoittaa? Sana saaga. Saaga. Eli seihymme syvy kertoo minulle tarinaa. Sana saaga tuli verbistä seija, joka tarkoittaa sanomista tai kertomista. Ja hauska pointti, että Islannissa, jos olet lukiossa, jos olet menossa historian tunnille, olet menossa saagaan. Erilaisia saagatyyppiä löytyy, sukusaagat, niitä on 50, ja sitten on semmoisia 54 lyhyt saagoja, ne on kutsuttu thahtyr. Thahtyr, tuottaa kun svenska. Ja thahtyrit tai lyhyt saagat, ne ovat yleensä kuningansaagojen sisällä, ne on semmoisia saagoja, jotka on selkeä alku ja loppu, mutta ne ei ole itsenäinen saaga, ne on saaga saagassa, jos voi sanoa näin. Ja muutama vuotta sitten olisi ehkä maailman suuri kääntymishankke Pohjolassa. Suomi ei ollut mukana, mutta kaikki islantilaiset saagat ja lyhyt saagat oli käännetty tanskaksi, norjaksi ja ruotsiksi. Ja sitten kun Islanti maksoi takaisin lainat, se 2008 ekonomisen romahtuksen jälkeen ne antoi myös ne käännökset. Kuningasaagat, Heimskringla, Pohjolan ja Norjan kuninkaiden historia. Ja ne ovat myös todella tärkeitä ruotsalaisille, norjalaisille, Linkasaaga. Munnaissaagat, germaanisia sankaritarinoita, piispasaagat, aikalaissaagat, eli se valtataistelu, jonka johtui sen Islannin vanhan vapaa-systeemin loppuun. Ne oli 1200-luvulla Sturlungien aika. Ja ne kaksi, piispasaagat ja aikalaissaagat, ovat niitä saagoja, jotka ovat kirjoitettu lyhyin aikaan sen jälkeen, että niitä tapahtuvat. Ne on niin kuin lähin aikaan kirjoitettu ylös silloin, kun ne tapahtuivat. Ritarisaagat, käännetty ja kotiperäiset saagat. Yksi asia, joka on tarkkaan muistaa, että vaikka Islanti on saari,
Ja me jossain vaiheessa Islanti oli ehkä aika eristynyt, mutta se on myöhemmin. Aikaisemmin se kaikkien tärkein tie oli se tie, missä oli vedessä, joet, meri. Ja esimerkiksi se yleiskäräjä Althingi, se oli kaksi viikkoa kesäkuussa siinä Thingvellirissä, ja sinne tuli kyllä ihmiset eri maista myymään tavaroita ja ostaa maan muuta tavaroita. Okei, eteenpäin. Tässä vaan semmoinen kuva, missä on Kymmen palstolla, kartlinera kämppä ja kämppyn kuonana spinna on rohke. Eli se on vähän hauska, kun se saa palstua, vaan vähän niin kuin pesutuuppa, mutta se oli missä ihmiset nukkuivat, siinä oli lämmin ja he tekivät töitä myös siellä. Islannin, jos vain ajatellaan Islannin saagasta sitten 870-1030, he tapahtuvat sitten, ne elävät suullisina ja sitten oli, suurin osa oli kirjoitettu ylös 1200-1450. Eli tästä vaan sitä tärkeästä suullisesta perinnästä. Ja sitten ettat. On kaksi eri ettat, niin kutsuttu. Tämä on sitten se vanhempi etta, runoetta. Se oli joskus väärin nimetetty Saimenturin ettan. Sitten voi sanoa runoetta tai Jumala ja sankari. Ja siinä on Jumala ja sankari runo. Ja se sai nimen etta, sitä Snorri-ettan, joka on myös joskus kutsuttu Rosa-etta. Useammat runot syntyvät arvolta vuosien 800-1000 välillä. Ja on erilaisia versioita koettu erilaisia käsikirjoituskokoelmista. Ja se kaikkein tärkein, se islannin kansallisarre on Codex Regius. Ja sitten toinen tärkeä on Högsbok. Minkälaisia nimiä ne ovat? Niillä saavoi käsikirjoituksessa on kaikkia erilaisia nimiä ja se syy on erilainen syy. Joskus se syy on, missä he olivat kirjoitettu ylös. Tai sitten esimerkiksi Codex Regius tuli, sen nimi tuli paljon myöhemmin 1600-luvulla, kun se oli lähetetty Tanskan kuningalle Fredrik III. Ja jotkut sai nimen, että ne oli tosi likaisia sitten Graubrug. Eri syyt. Tekijöiden nimiä ei tunneta ja me emme oikeasti tiedä, oliko ne vihteitä tai ehkä myös käytetty rituaalin, niin kuin rituaalitekstinä. Ja tässä on sitten prosaetta ja se on Snorrin etta. Snorri Sturluson oli skald, oli lögsögumaður pari kertaa. Se oli korkein titteli, joka Althingissa olisi mahdollista saada. Sitten piti muista kaikki lait ulkoa. Ja hän oli hyvin, miten suomeksi sanotaan, hyvin kekseliäs. Ja sitten hän oli slinkyr. Ovella. Hän oli ovella. Ja rikkas, todella rikkas. Hänellä oli jacuzzi, eli mikä pöljö, mikä se nimi on. Poreallas. Hänellä oli oma salatunneli työhuoneesta, joka löytyi vasta 2004. Joo, sitä on mahdollista, jos menette Islantiin, te voitte mennä siitä huoneesta sinne tunnelista. Mutta en usko saa mennä sinne Porealtaiseen. Hän on todella tärkeä. Ja mä en tiedä, pitäisikö me näyttää teille todella outo juttu. Tästä, ota hetki. Tässä on tämmöinen
sähköinen kirja. Se on saanut nimensä yhdestä niistä ensimmäisistä faktakirjoista. Ja se liittyy siihen Decode Genetics, mistä mä puhuin. Ne tutki meidän niitä suvussa olevia sairauksia. Tästä mä voisin laittaa kuka tahansa islantilainen ja katsoa, miten me olemme sukuja. Mutta kun mä aloitin opettamaan saagoista ja sellaista, minua kiinnosti, etkä niistä sankkareista on minua sukua, ja jotka toivat ja jotka tein. Ja sitten mä laitan tämän. Snorri. Tämä on hän tässä. Tässä on hän. Ja sitten täältä. Tässä on mun meidän. Joo, me olemme kyllä tosi outoja isänteläisiä. Ja Inkolver Artnason kanssa, no siinä on 32 sukupolvia. Ja mulla on suomalainen mies ja pojat, että Snorrin verta on sitten. Snorri oli kuin monet muut miehet, naiset aika historiassa huolissa nuoresta sukupolvista. Että nuoret sukupolvi, heillä ei ole mitään mahdollisuutta. Tai siis, että ne ei kiinnosta niihin vanhoihin asioihin. Että eikö tämä on historiassa toistuva asia aina, me ollaan huolissa. Ja hän oli kanssa. Ja hän oli kaksi kertaa semmoisia pidempi matkoja ulkomailla. 1218-20 hän oli Norjan huvissa ja siinä oli Haukon nuori. Nyt mä en muista, Haukon, oliko se toinen tai kolmas, mä en muista, mutta hän oli 14 ja hänellä oli ystävä, joka oli se englantilainen kuningas, joka oli kansannuori. He lähetti toiselle eri lahjoja ja esimerkiksi oli 14 haukkia, haukat Islannista se Haukon lähetti Englantiin ja paljon muuta. Mutta se englantilainen nuori poika lähetti niitä uusia silloin romanttisia rittarisaagoista ja niin poispäin. Ja Snorri halusi tehdä tämä oman kirjoitus. Sitten hän halusi, että se nuori Haukon kiinnosti oman tausta, oman historiasta. Ja se oli hänen drive, se oli hänen niin kuin lähtöä siitä, että hän rupi kirjoittamaan. Ja ne kolmas ja neljäs osa, Skaldskaparmál ja Háttatal, ovat runousoppin käsikirja aikansa runioille. Se on, mutta kyllä sen vaikutus oli sitten todella merkittävä. Ja se prosaetta ja runoetta ovat merkittävimpiä lähteitä muunaiskantinevaisen mytologian. Eli ei ole oikeasti säilynyt niin paljon kuin Snorri kirjoitti tai ja se Egilsaga, Heimskringla ja Snorraetta ovat luultavasti. Koska silloin ei ollut tapana allekirjoittamaan mitään, että se on eri aikoihin 1800-luvulla, että hän on kirjoittanut Eilen saaga ja 1600-luvulla Hemskringla ja aikaisemmin Snorrin. Ja esimerkiksi englannin kielessä, ruotsin ja lainasanan suomeksi me käytämme vielä niin kuin torstai ja tiistai, ne on kaikki siinä sieltä. Sitten, mä en tiedä yhtä miten aika menee. Sitten ihan vähän, mä tiedän, mä sanon
paljon kaikki eri suunnassa. Mä yrittämään antaa sitä semmoinen kuva, niin kuin milloin ihmiset tuli sinne Islantiin, minkä uskoisia he olivat, se kirjoituskieli ja niin poispäin. Tässä me hyppäämme aika pitkän aikaan eteen. Oikeasti sen 1262 pikkuhiljaa sitä systeemi, joka noin 300 vuotta aikana oli rakennettu, se alkoi heikentyä. Ja totta kai Norjan kuningas sai kirkon kautta myös paljon enemmän vaikutuksia. Ja sitten se liittyi se kirkkohistoriaan, se liittyi myös sitten kalastus, että me kutsutaan niitä lukusaattoja, joka ennen tämän me kutsumme ne Norjan Saksan lukusaatta, Englannin ja Norjan siihen asti, että tanskalaiset alkoi tekemään monopolia kalastus kanssa. Mutta tässä vaiheessa 1600 Islannissa ehkä ei ole kovin sitä vanha systeemi, joka oli, kun Islanti oli vapaa. Esimerkiksi sitten, kun me vuonna 1000 tulemme kristinuskoisia, vanha Goodi oli päällikkö, jolla oli suora yhteys Thorille ja Odinille ja niin poispäin, mutta hän omisti maa. Mutta hän yleensä tuli sitten papiksi. Eli se oli aika semmoinen käyttöllinen vaihto. Mutta siitä sitten pikkuhiljaa muuttui erilainkaan, sitä ei saa enää olla sellaisesta suvusta. Ja niitä vanhoja vahvoja suvia menitti siitä valtaisesta. Tässä vaiheessa ei ole kovin vahva islannin identiteetti tai itsetunne. Ja tämä oli vaikeat tai surkeimmat vuosisadat. Ilmaston kylmeneminen, luonnon mullistuksia. Ja sitten alkkirjalaisten, joka on merirosvojen hyökkäys, ne ottivat 300 henkiä orjaksi. Yksi pääsi takaisin, hänen tarinan totta kai kirjoitettu. Se on kutsuttu Tyrkkiraunit. Siis me kutsumme siitä Tyrkkiraunit. Ne ei ollut turkkilaisia, ne olivat alkirjalaisia. Ja se oli eniten ihmeisiä sieltä Vestman saarelta, joka on Vestman on myös Saagoissa, se on sitten ihmiset, joka on lännestä. Sitten totta kai Tanskassa oli tapahtumassa kaikenlaisia eri, siis Islanti tuli Norjan vallan alla sitten Kalmar unionin kautta 1397 muistani, sitten Tanskan vallan alla, mutta Tanskan kuningas siinä 1660 eteenpäin halusi, hän halusi saa tavalliset ihmiset itsen kanssa ja aattelit, hän yritti saada enemmän tukea tavallisten ihmisten kanssa, ja sitten aattelit yritti syrjentää. Ja tässä 1662 mun kotikaupungissa Kopavuori, joka on vasta Espoo, tässä Helsingin Espoo, se on Islannin ihan lähellä Reykjavikkiä ja toinen suurin kaupunki Islannissa, luovuttumme itsehallinton Tanskalle. Se on, kuningas halusi olla yksin, eli hän päättivät kaikki. Ja luultavasti tämä ei ollut mikään mukava kokemus, että siinä luultavasti kuningan miehet oli aseiden kanssa ja sitten oli allekirjoitettu. Sitten se laki purkautui 1783. Se tuki ja
Se oli Laki-niminen tulivuori, viidennes maan asukasta kuoli nälkään. Ja se tuhkapilvi meni myös Euroopalle ja se vaikutti eri paikoille kuin vain Islannissa. Ja sitten tämä Althing, joka oli perustu 930, tässä vaiheessa meillä ei ole enää noin 43 vuotta, ei ole Althingia. Eli se oli surkea ja vaikea aika Islannissa. Mutta sitten oli valo pimeydessä, alkoi kiinnostus antiikin teksteihin ja se syntyi renessanssin humanismin myötä, kun oppineet alkoi tukea niitä ja kiinnostus teksteihin levisi Euroopasta myös pohjoiseen. Pohjoisessa hallitsijat alkoivat havitella unohdettu islantilaisia kirjoituksia. Eli koska me oltiin siinä vaiheessa Tanskan vallan alle, jos meillä oli ihmiset, jotka halusi opiskella, tai siis miehet, ne lähtivät Kööpenhaminan yliopistolle. Se oli meidän yliopisto. Meillä oli yhteinen kuningas ja siinä meidän Lairdirmen opiskelivat. Ja hyvin usein se oli, islantilaiset oli just sopivia tutkimaan kieliä, koska oma kieli oli jo silloin jo vanhanaikainen. Ja Tanskan ja Norjan kuningas Fredrik III käski vuonna 1650 keräämään kaikki kirjoitukset islannista ja painatta sekä julkaista ne kaikkien luettavaksi. Se ei sitten tapahtui, että kaikki. Ja sitten yksi asia, joka on tärkeä, kun ajattelin, mitkä tarinat, mitkä käsikirjoitukset säilyivät, että ensin oli pergamentti, eli toi eläinnahka, joka oli kirjoitettu. Sitten tuli jo ihana uusi juttu, joka oli paperi. Se oli iPhone 7 tai siinä vastaava asia. Eli sitten ne käsikirjoitukset ei ollut enää niin tärkeitä. Et se paperi alkoi olla se, mikä oli uutta ja hienoa. Ja jotkut tarinat, jotkut ovat eläneet paperiversiona. Mutta tämä on kanssa tärkeää muistaa. Ja keskiaikana Islannin kirkko oli huolellisesti säilynyt käsikirjoitukset. Tarkka vuosi on 1550, kun vaihtoimme luterilaiseksi. Ja Islannissa oli vissi viimeiset katoliset pappit muistani Pohjolassa. No, vanhoja pergamentteja kirjoitettuja teoksia ei enää pitäty yhtä suuressa arvossa. Tanskalaiset ja jonkin verran ruotsalaiset ryhtyivät koukumaan vanhoja käsikirjoituksia. Ruotsin kuningan Karle IV onnistuosta 51 käsikirjoitusta ennen kuin Tanskan kuningas ymmärsi kieltä niiden vien ulkomaille. Niissä käsikirjoituksissa vikinkiaika henki säilyi, mutta ne ovat kuitenkin kirjoitettu silloin, kun islantilaiset ovat jo kristinuskoisia. Että ne, jos monessa saajoissa näkyy semmoinen taistelu, tai että pakallisia asioita on nostettu ylös ja sitten kristinusko. Uskoisia asioita nostettu ylös. Ja tämä mies, Aurti Magnus, on meillä on tänään islannin kielipäivä, ja se ei ole, koska se oli hänen syntymäpäivä, se on myöhemmin mies, joka on Jonas Hatgrinson, jolla syntymäpäivä oli 16. marraskuuta, mutta Aurtilla oli syntymäpäivä 13. marraskuuta. Hän on se suuri keräilijä. Ja kuka hän oli? Joo, hän oli yksi niistä, joka opiskeli siinä ja työskeli Kööpenhaminassa. Ja vuodesta, ja hän 10 vuoden aikana, 1701-13,
matkusti ympäri Islantia yhteen Pops Vipelinen kanssa. Ja heillä oli itse asiassa semmoinen praktikallinen tehtävä. Se oli niin kuin verojen liittyvä, mutta samalla he kierrasivat käsikirjoituksia. Jotkut olivat hyvässä kunnossa, oli jossain säilyneitä. Ja joskus oli ihan huonossa kunnossa mallina tai sihtinä keittiössä. Ja tämä oli aivan valtavan iso työ, mikä hän ja Pals tekivät. Ne otti käsikirjoitukset sitten Tanskan ja siinä he alkoi järjestää niitä. Ja tämä on hänen elämästä. Mä en tiedä, onko se nyt niin tärkeä meille. Hän oli ennen kuin oli Islannissa, lähtenyt Tanskasta eri maihin, Norjan. Hän sai semmoisen tehtävän Tuomas Bartolista ja alkoi innostua kinasta. Mutta käsikirjoituksien kopioiminen ja käännökset, mitä sitten tapahtui? Ja hänen jälkeen, tai hänen ennen häntä ja sitten hänen jälkeen. Antikviteettien tutkijat ja eri laitoksen opiskelijat käänsivät käsikirjoitteeksi esimerkiksi latinaksi, saksaksi, ranskaksi ja kopioivat alkuperäiset tekstit. Ja käännökset ja kopiot lähetty eri yliopistolle ympäri Euroopan. Alussa se oli yleensä, se oli hyvin usein ehkä joku teologi, joka kiinnostui Olavin tarinasta, kuningas Olavin tarinasta. Ja sitten eurooppalaiset saivat uusia vaikutuksia omista historiastansa. Ja se oli myös sopui just hyvin sitä kansallisromanttisen ajan henkeen. Ja suora vaikutus meille islantilaisille oli tämä yksi vielä mies, islantilainen lähtömies, joka oli Kööpenhaminassa. Ja tutki niitä vanhoja käsikirjoituksia ja mun muassa, no se on tietysti aika myöhä, mutta kuitenkin toi 1662 Tanskan Kåpavågen, Tanskan kuningas yksinvaltias sopimus, joka oli allekirjoitettu Kåpavågenissa. Ja hän on syntynyt Árni Magnússon 81 vuotta myöhemmin kuin Árni Magnússon on kuollut. Ja sitten esimerkiksi Sir Walter Scott ja 1771 syntynyt, joka pidetään kansan omaisen historiallisen romanin perustajana. Hän on kiinnostunut pohjoismaisesta kirjallisuudesta ja luki Bartholin kirjoituksia ja tilasi Arne Magnuska, eli Árni Magnússonin painoksia ja historioitsija Thormod Torvason innoitti Skottia. Hän opiskeli Edinburghissa ja piti luentoa anglosaksien ja islannin kansanperinne ja kirjoitti skandinaavisesta mytologista. Hän kirjoitti sitten 1814 Waverleyen ja sen jälkeen, kun hän oli käyttänyt osa Eirikkä-saagasta latinasta. Waverleyn romaanien sarja on skotlannin historian pohjautuva sarja. Suosittuja aiheet olivat muun muassa valkyrit, ihmissuutet, perserkit, kääpiöt. Jopa yhteisessä teoksessa oli ennustaja naishenkilö nimeltä Norma, eli Noita. Ja sitten Saksassa, 1700-luvun Saksan oman epoksen puutte ja etta. Eli puuttui muut lähteet saksalaisten historiasta, paitsi taktituksen, germanika ja mallet, kanssa Snorraettan tekstin ranskaksi, kun kirjoitti Tanskan imperiumista. Ja malletilla oli Peter Hansen Riesens, ettan kannus Tanskan
ja latinan vuodesta 1665. Tekstit käännettiin heti tanskaksi, sen jälkeen saksaksi, englanniksi, venäjäksi ja puolaksi. Sitten monet eurooppalaiset runoilijat tutustuivat vanhan pohjoismainen materiaali. Herter ja Hannet aikalaiset tunsivat tekstit ja hän kirjoitti vuonna 1796 ituna tai omena nuorentajalle. Kuulostaa jo niin kuin joku kasvoi naamalle. Ajatus, jolla jos meillä on puutte, se ajatus oli, jos meillä on puutte ja naapurikansolla on epoksia ja heillä germaanien alkuperä, voimme hyötyä siitä. Ja se ajatus syntyi. Muunnais-skandinaavinen kirjallisuus oli germaanin kansalaiskirjallisuuden edeltäjän. Ja jumalat muunnais-skandinaavisesta myytistä olivat myös saksalaisia jumalia. Ja Grimmin veljekset ja prinsessa Ursunen, varsinainen yksi heistä oli hyvin innostunut Völsungasaagasta ja hyvin usein se on ollut Völsungasaaga, jotka ovat eurooppalaiset kirjailijat, taiteilijat, jotka sanovat inspiraatio tai innostus. Uudempi Grimm-tutkimus on tuonut esiin, että suuri osa Grimmin saatuista on peräisin aiemmasta kirjallisuudesta. Tarina prinsessa Ruusunan nukkumisesta veljekset saivat vaikutetta Völsunkaan saagan Brynhildurin tarinasta ja pyhien naispuolisten marttyyrin kärsimyksistä. Wilhelm jopa juhlisti, että ettaruunot ovat puoliksi saksalaisten omaisuus. Ja 1800-luvun saksalaisten kansallisen identiteetin etsintä, tässä ylhäällä Odin tai Wotan, eri lähteistä tuli sitten yksi ja sama hahmo. Se levisi kirjallisuuteen, kuvataiteeseen, akatemiasta ja musiikin. Jakob Grimmin teos Saksan mytologia ei perusteli muunnaiskandinaavisesta lähteviitausta. Sitten kaikille tuttu varmasti 1848 Richard Wagner loi oopperan Nibelungsormus, jos se perustui usein eri legendaan ja kansantarinan Nibelungen liidin muunnaisskandinaavisiin ettoihin. Friedrich Saga, Bernen, Völsungien saga ja muihin skandinaavien legendoihin. Ja niitä, jotka mä sitten kerroin nyt, monet neistä oli tietysti myös, heillä oli vaikutus Kalevalasta monesta, jotka mä mainitsen pian. Ja ei ole kilpailua. 1900-luvun Saksa saagojen ja ettojen motiivit levisivät koko saksalaisen arkipäiväisen kulttuurin, taiteeseen ja käsitöihin, journalismiin, kuvataiteeseen, uskonnollisiin keskusteluihin, mainoksiin, poliittiseen propagandataamiin, kuin suklaata. Natsien nordisch ajatus käyttivät käsityksiä, jotka olivat eläneet jo yli 100 vuotta Saksassa ja asettelivat ne oman rasistiseen ideologiaan. Ja tästä on Ruotsista naapurimaasta ruotsalainen kirjailija, professori ja piispa Esias Tegner. Hän 1825 Runeteos Frithjofsaga, sitten Frithjofin Satu ja Taro. Muunnaisaagat inspiroineet Esias Tegneria, teos kertoo vikingisoturista, Frithjofin elämän vaiheista ja ilmentää kirjoittajana ihailun Ruotsin muunaisuutta kohtaan. Tegner pidetään yhtenä varhaisimmista skandinavismin kannattajista. Ja toi William Morris, joka sitten vaikutti esimerkiksi Tolkien
oli englantilainen arkkitehti, graafikko ja vaikka mitä sosialisti Ronaldia ja pyrki nostamaan kasi työläisten arvoa, viittiin viktoriaanisen taiteen heikkona teollistumisen ja massatuonton takia. Nyt on tietysti tuo romanttinen aika ollut. Hän matkusti Islannissa 1870-luvulla. Hän kirjoitti sitten The Story of Sigurd the Wurmsung and the Fall of the Niblungs. Ja hän oli silloin jo tutkinut pitkän muunais-Norjalla kirjoitettu alkuperäisiä saakoja. Ja 1894 The Wood Beyond the World, ehkä ensimmäinen fantasian genren teos, on luultu vaikuttava Narnian tarina ja Tolkien kertoo myös saavansa vaikutusta Moriksen teoksesta. Ja totta kai Tolkienilla oli vaikutus Kalevalasta tietysti, mutta myös Islannista. Hänellä oli monesti islantilaisia öyperiä siinä Oxfordissa. Hän oli lapsena lukenut Andrew Langin kirjan The Red Fairy Book, joka oli taas toi Sigurdur Fafnisfani, joka kaikkien suosittu. Ja opiskelijana perehtyi sai syvällisesti anglosaksin ja skandinaavisin tarustoihin, kuten muunais-islantilaisten ehtä. Ja hän opetti islantia Leedsin yliopistossa 1920. Ja hänellä oli semmoinen vikinkiklubbi. Ja siinä se C.S. Lewis oli myös, he lukivat saloja, joi olutta tai mies. Varmasti oli hauska. Ja sai eri maiden mytologista epoksista, kuten Kalevalaisten inspiraatio, mutta Keskimaan Ylgarður luonto, paitsi Konttu, on islantilainen. Tolkien luki William Moriksen, joka oli siinä edellisenä kuvilla, maakertomukset. Ja niiden kääpiöjen nimet, ne on siis ihan suoran ettasta. Viivyr, Paavyr, Pompyr, Nori, Ori, Oin. Ja Kantal oli myös kääpiö ettassa, mutta Kantalvyr on niinku, hänen esikuva on Odin. Jotkut tutkijat sanoo myös, että se voi olla toinen hahmo Kalevalasta. Mutta ehkä on monta eri hahmoa, joka on inspiroinut. Tästä kuvasta on vain milloin, vaan ei kaikkia käännöksiä, vain ensimmäiset käännökset meidän täällä ympäri Ruotsin ja Venäjän. Olof Berelius käänsi ruotsiksi useat saagat 1664. Johan Peringskjöld käänsi Heimskringlan. Ja sitten Venäjällä Osip Senkovski, Eimitä Fahturhings, joka tapahtuu osaksi Venäjäksi. Ne yleensä otti sellaiset, jotta kiinnosti, koska se tapahtui. Osa tarinasta tapahtui omassa maassa. Toi Sabinin, hän oli teologi ja siksi Olavs Tryggvasonilla oli hänelle erityisesti kiinnostava. Teillä täällä Suomessa Toivo Wallenius tai Kari Vallio käänsi Heimskringlan, mutta hän ei kääntänyt islannista, hän käänsi norjan kielestä Gustav Stormin käännöstä, eli käännös. Sitten mielenkiintoinen tämä Hollo, joka sitten, mutta se on aika myöhässä vaiheessa, käänsi Snorri kuningasaat ja Kringlan Hemsins. Ja
johtan tuo kirja, että Martti Haavio, joka oli varmasti todella mielenkiintoinen mies, hänellä oli se, hän oli hänen P. Mustapa, mitä se nimi on, se on ei oikein nimi, mutta keponimi. Runat kanssa Aale Tyyni. Ja oikeasti he meni sitten naimisiin, heillä oli ollut avioliitto ennen. Ja saarat ja ettät voi tuoda roman rakkautta myös. Ja Venäjä, Skandinaavia ja tutkijan näkökulma. 1800-luvulla venäläiset tutkijat alkoivat täältä islantilaisia saagoja tutkimaan Venäjän historiaa, Venäjän skandinaavisia suhteita. Samanaikaisesti saagojen aitoudesta tuli keskustelun aihe Venäjällä ja muillakin, ei vain heillä. Ei. Kaksi keskeistä tietoja saagojen luotettavuudesta ovat vapaprosateoria ja kirjaprosateoria. Eli vapaprosateoria on sellainen, että ei ole kirjoittaja, saagoilla on alkuperä oikeassa tapahtumissa. Pakanaalisella ajalla ovat siirtyneet suullisesti sukupolvelta toiselle. Saagat ovat aitoja kertomuksia, joilla ei ole varsinaista kirjoittajaa. Kirjaprosateoria on sitten, että saagoilla on kirjoittaja. Heillä on kirjallinen kompositioromaaneja kristilliseltä ajalta. Saagat ovat katse taaksepäin ja 1200-luvun tulkinta saagojen ajasta. Sitten todella yllättävä oli, kun mä valmistautuin tähän. Eli Viron vähäinen kansalainen herääminen. Eli 1970-80-luvulla talouden pysäyttäneisyys kilpavarustelun takia uusi sukupolvi, työvaima, maahanmuuto eri neuvostovaltioista. Virolaisilla oli pelko, että he tulisi olemaan vähemmistö omassa maassa ja vastustus Neuvostoliiton kulttuuriseen yhtenäisyyteen. Takia synnytti uutta myyttä Viron kansallisen identiteetin vahvistamiseen. Lennart Meri kirjoitti Hopeavalkea Baltia esihistoriasta, Viro Ultima Thule, Rein Sepp, yksinäinen mystikko, kansi runoittan 1977, ja käytti siihen tekstiä, joka oli julkaistu Sveitsissä 1853, koska heillä oli todella vaikea saada kätteen lännestä. Muun länsimaisen materiaalin puutteessa. Ajatus oli, että myytit olivat koko esihistoriallisen Itämeren alueen yhteinen kulttuuriperintö. Ja Rein Sepp esitti kaikenlaisia yhteyksiä ettän ja virolaisten kansansatojen välissä. Hän näki myös oman ympäristön, luontonsa ja talonsa osana ja yhteensä muunais-islantilaisten kirjallisuuteen kosmologiassa. Ja nuorempi ihmisiä kävi Sepillä ja kokivat melkein mystisiä kokemuksia. Kuuntelemaan häntä oppivat jotain kulttuurista juurista. Tässä on vain jotkut kirjailijat, jotka ovat saaneet vaikutus. Niistä ehkä ei niin tärkeää. Tässä sitten vähän meidän ajasta Harry Potter. Eli tässä kirjassa on kirjoitettu, että lukee, että muunaissaagat ja muunaisislantilaisten mytologiasta ovat innostunut ammenteneet myös G.R. Rowling Harry Potter-sarja. Ja Tolkien teoksia oli varmasti myös Rowlingin inspiraatio Harry Potter, vaan tässä se pointti, mitä vaikuttanut ennen. Sitten George Lucas, Tahtien sota elokuvat. Saaga on myös mainittu vuonna 2013, ei yksikään enää muunnaissaagoja Pohjolasta kirjassa. Tämä kirja löytyy täältä myös. George Lucas sai muun muassa inspiraation myytti tutkijan Joseph Campbell-kirjasta The Hero with Thousand Faces. Mutta Marvelin Thor, Ukkosen Jumala, hän huomaa meidät ja vilkuttaa meille nyt. Ja sitten hänen veli
kerro meille, että nyt on Ragnarök, eli meillä on loppu. Ja tämä on Loki Leviason, jättiläiskunnien jumala ja muun muassa Helin Fernil Jormuntakantri ja Slipnirin isä. Hän kertoo meille, että nyt luento on loppu, on Ragnarök. Kiitos. Semmoinen kirjailija kuin Evan Forster, joka kertoi Artemis Fowlisen nuorten kirjasarja, niin kyllä on yksi osa niistä Berserkeistä. Ja mä en ollenkaan tiedä, että se liittyy Islantiin. Ah, okei. Okay. Saako ja Berser tarkoittaa, että tämä on serkkyr, ja per, että sä oot ilman paita, Berser tarkoittaa siitä. Joo. Ja se saa sen. Ja se on hirviöitä. Ja. Tai semmosia niinku, no pahoja kuitenkin. Ainakin Berserk. Nää oli näitä raivohulluja sotureita, että taisteli. Niin just, joo, joo, jotain tämmöistä. Joo, että ne oli ilman varusteita, ilman paitaa. Joo, tosi macho. Berserk. Ilman paittisia. Joo, toivottavasti jo, että nauhelat tämän tunnin. Ja onks muuta kommentteja tai haluatte kertoa? Miten paljon koulussa luette näitä saarnoja? Miten paljon islantilaiset opiskelevat koulussa saarnoja nykyään? No, en osaa sanoa tarkka, mutta kyllä me oppimme niistä, mutta ehkä ne on liian, niin kuin, liian lähellä, että ehkä vähän kun me ollaan vähän vanhempi, sitten alkaa ehkä kiinnostaa enemmän, mutta meidän pitää oppia asioista heidän liittyvän. Kun tuli vaan mieleen sitä Saksasta, ja nyt juuri on ollut teatterissa semmoinen, mitä on Suomessa, Jussi-palkinto tai se elokuva tai joku sen vastaava elokuva teatterielämästä. Ja siinä oli paras näytelmä oli Ettasta. Ja yksi islantilainen ohjaaja ja käsikirjoitus. Kiitosti sieltä, mutta sitten siihen nykyaika kaksi islantilaisia. Se on se vielä edellä Saksassakin. Joo, mutta onko meillä aika? Onhan kysytään laajassa kysymykseen. Kommentteja, onko? Nainen, mikä oli sitten naisen asema? No he piti, kun miehet olivat usein pitkoja aikoja poissa, ne oikeasti piti sen koko talo kunnossa. Mutta se ei ole mitenkään niinku ihailtu ja palvottu ja siinä vai? En ne ihan tiedä, mutta naisilla oli oikeus eroa miehestä saaga-ajasta, jos ajateli, niinku, jos meni joskus siihen asti, kun Islanti oli asutettu ja sitten noin 1300-luvun ainakin asti. Joo. Jos vertaa niin Kalevalaan, niin siellä oli vahvoja naiskahmoja myöskin. Siellä ei sitten näissä. Ja usein esimerkiksi saloissa ne on niitä, jotka sanoi jo tässä asioita tapahtumaan. Ne niin sano miehelle, että tuntuu, että mies on vähän heikko, pitää niin kuin tehdä jotain. Ja. Joo, oli olemassa. Joo, onko muuta? Ja. Tuossa esityksessä sanoit, että on niin kuin erilaisia saagoja, että saagat kertoo todella moniin eri osa-alueisiin. Ja miten nämä tunnetut saagat, Laxdal saaga, Galadrimurin pojan saaga ja ehkä Njaulin saaga, niin mihinkä saagan alueeseen tai mihinkä saagan ryhmään ne kuuluu? Joo, ne kuuluu siihen Islannin saagoihin, joka tapahtunut Islannissa. Hyvä kysymys. Ja onks muuta? Tai onks Ragnarökkiä? Joo. Tack ska du ha, det var fantastiskt mycket arbete och fint. Men kunde du säga någonting på isländska eller kan du läsa någonting av isländska? Ja, jag kan tala med en talare och isländska, det vill jag inte här.
Það er líka fleiri Íslendingar hérna inni og fleiri sem tala íslensku. Þarna eru tvær finnsk-íslenska stelpur. Hérna er Kajsa, hún talar íslensku. Svona pínu lítla. Já, og Birgitta talar íslensku. Læra. Þú talar íslensku líka. Já, og það er tvær, hér fullt af fólki sem talar íslensku. Já, og það er dagur íslenskra tungu, svo það er mjög viðeigandi að skála í kvöld með freyðivíni. Já. Já. Mun on ihan yksi kysymys, mikä aina häirinyt on, kun tämmöinen, että onko tämä legenda vai ei, että en ole siis käynyt koskaan Islannissa, että siellä olisi moottoritiet, mutta jos tulee joku tämmöinen tontun tai keijun paikka, niin sitten niihin tehdään mutka, niin onko se totta? Joo, se on totta ja usein on ihan tavallinen työntekijä, joka ei usko lahikaiseen maahineen vaikka. Ja, mutta työkalut tai autot, ne isot autot, ne vaan ei toimi. Ja sitten on pakko tehdä. Ja joskus on otettu yhteys jonkun kanssa, joka osaa olla niiden alunpyrien kanssa. Ja, mutta minua, siis mun äiti sanoi vaan mulle, kun mä olin lapsi, että aina kun on isolla Kalliolassa kävelee, että sun pitää sanoa anteeksi, koska mahdollisesti siinä on. Mä kävelen ehkä jonkun kodissa. Ja meillä on niin paljon, ei saada, mutta semmoinen kansantarinoita, joka kertoo niitä kohtauksia meikkamaisten ja sitten niiden kanssa. Ja se kannattaa aina olla kiltti heidän kohti. Mutta minä uskon, että, siis mä uskon kaikkeen, kaikki voi olla mahdollista. Mutta mä uskon, että tämä on hyvin paljon tekemistä islantilaisten, että me kunnioimme luontoa. Mä luulen, että siellä on enemmän se, se luonto on toivottavasti. Joo. Mä uskon triä hyvin inspireerää. Lars von Trier, jätte. En serie där det finns såna underjordiska människor som det där. På ett sjukhus. Okej, men jag vet inte. Jag måste undersöka. En del av mitt detta arkaila. Alltså, esimerkiksi Jarkki Lindgrenissä on täynnä nimejä ja hahmoja saakoista. Että se on kyllä kaikkialla. Melkein kaikki, vaikka kirjailija enemmän tai ennen tai myöhemmin törmäävät niin kuin saakoja vastaan. Mä unohtin kertoa, että silloin kun Arne Magnusson oli tuonut käsikirjoitukset silloin kaksi, ne tuli 1720 Tanskan, 7 vuotta jälkeen tähän on tullut. Sitten Kööpenhaminassa myöhemmin oli tulipalo ja siinä meni siis koko Kööpenhaminan yliopiston kirjasto ja sitten se Artni, hän ei olisi saanut mennä hakemaan käsikirjoitukset, mutta hän meni, oli joku kärry ja hän siinä meni ja paineita ja osa käsikirjoituksista myös meni mereen matkalla Islannista Tanskan. Että se on aika dramaattinen, siis koko tämä juttu, että ne ovat sitten säilyneet loppuun niin paljon. Ja, joo. Hyvä artikki on. Onko niin, että tietenkin oli kirjoitettu paperille, niin ne sitten paloivat. Siinä kuitenkin on hävinnyt ehkä enemmän kuin ne, mitkä oli kertaneet kyllä. Tai niin kuin noiden eläinten. Niin. Että ne kestää paremmin. Että ne kesti paremmin. Mm. Joo. Joo. Se on hyvä pointti. Mä en ihan tiedä, mitkä kunnossa niitä alkupappereja olivat. Mutta ne tietysti ei kestä niin paljon kuin nahka. Mutta niitä oli vain enemmän, koska oli niin hirvittävän kallista tuottaa yhteen. No vaikka saman kohteessa rekiossa. Ne oli niin kallista, siinä meni. Mä en muista se 1000
kalmar. Masikka. Ja ei mansikka. Ja ehkä siksi ne ovat säilyttä, en tiedä, se on todella hyvä ajatus. Oliko? Joo, kysyisin, että muistatko näistä saagoista, missä olisi mainittu Bjarnia? Joo, mä en muista tarkkaan, missä se on, mutta se voi olla kuningasaagoista, koska se on tällä, no tuolla, tällä lähellä. Ja meille islantilaisille tuli ihan semmoinen väärä käsitteen, kun me kuulemme tämän Bjarmanan, koska Bjarmi islanniksi on valoissa, mutta se ei ole mitään tekemistä sen nimi Bjarmalan islamin kielestä, koska se on vaan miten se, oliko se Perm tai Pärm tai... Se on vähän epäselvää. Joo, että se oli vaan niinku porvo juttu, että, mutta islantilaiset aina ajatteli, kun ne kuulee tämän Bjarmalan. Se on niin kuin valois maa. Se on aivan ihana. No jos sanotaan tähän kirjallisuusvaikutuksiin, niin tuolla Komissa, joka katsoo olevansa tätä Bjarmalandia jollakin lailla, ainakin osittain, niin siellä on nyt sillä kielellä, joka on suomen sukuinen kieli, niin julkaistu kirja Bjarmian viikinki. Se on periaatteessa nuorten kirja, jossa niin kuin, kun viikingit tulevat sen Puolan niemimaan taakse Bjarmalandiin, he ottavat sen, bjarmialaiset ottavat yhden viikinkipojan vangiksi ja kasvattavat sen itse. Mutta ymmärtääkseni se lähtee sitten takaisin, että jopa tällaisissa pienissä kielissäkin elää nämä tarinat. Ja yritän sitä nyt parasta aikaa suomentaa, koska se kuulostaa niin merkilliseltä. Joo, aiotko suomen? Joo, todella hieno juttu. Oliko muuta? Kommentteja. Missä näissä saagoissa mainitaan mahdollisesti sitten Suomesta, minkä verran mainitaan, tai Suomen alueesta? Tässä on kerätty monen saagan, joka tapahtui juuri täällä alueella. Ja tämä, ne, hyvin usein ne ovat siinä kuningassaagoissa, koska kuningassaagoissa kertoo yleensä, kun joku lähtee maalle niin kuin tänne Itä-tien, niin kutsutetaan. Tämä on aika uusi, onko se 2014 käännetty. Tässä on ollut mukana sekä opiskelijat.